rajuveden manen. Kanja puolikas. Sitten se päivällä vaihtui silleen. Vielä on vähän otettava, muuten se painaa liikaa. Yllätys. Mites se peräpää nyt? Ei joka tänään. Verrako. Aika reunaan menee, mutta mahtuu tässä. Mut tyhjää on, anna mennä vaan. Hukkoo. Jälkeen ei tuu ketään. Laita valukkoon. Lukossa.
korkeita. Kiva. Kaikki oikein. Ja lukkoa. Mä oon oikein. Henkilökohtaisesti.